Hyvää päivää kaikille. Tänään on vähän erilainen video. Lähdetään isän kanssa käymään tuolla Naruskassa erämaassa vähän kanalintujahissa. Me ollaan siinä nyt on torstai-päivä, niin me ollaan siinä sunnuntaihin asti. Torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai, 4 päivää. Perjantailla ja lauantaille meillä on metästysluvat. Niin perjantai ja lauantai on täysiä semmoisia metästyspäiviä. Itse en ole aikaisemmin Lapissa käynyt metästysreissulla. Mä oon kalalla käynyt muutaman kerran, mutta metästysreissulla en ole koskaan käynyt Lapissa, niin nyt päästään sekin testaamaan ne Lapin metät, että minkälaista ne on kävellä. Ja eipä mitään, mä tässä pakkailen loppuun. Nyt on vähän homma vielä kesken tuossa, mutta mä pakkailen loppuun. Mä lähden kohta ajamaan tästä tuonne Iihin päin, niin lähdetään siitä sitten Lappia ajelemaan, niin palataanpa sitten siellä. Tuossa on tuommoinen paikka kuin Saija, niin Saijasta ajettiin tuonne ja Saija ohi ja käännyttiin tänne päin. Ja tuota tietä pitkin tultiin ja nyt ollaan täällä. Pysäytään tähän pikku tauolle ja tarkoituksena olisi ajaa tänne. Menee viidan jänkäni, niin ajetaan tästä tuohon ja tuosta kävellään tuohon suolle. Johonkin tuohon suon reunaan laitetaan leiri pystyyn. Me nukutaan eka yö semmassa kaminateltassa. Niin siinä nukutaan yö ja tarkoituksena olisi sitten lähteä huomenna aamusta. Käydään suolla ja aikaa passissa vähän aikaa ja sitten lähdetään kävelemään tänne päin. Keppervaaroja ohitte tuonne. Ja jossakin tässä kohdilla suunnilleen nukutaan yö laavussa tai sitten semmossa autiotuvassa, ei tiedä vielä kummassa. Mennään vähän niinku viiliksen mukaan. Ja sitten kun ollaan siinä yö nukuttu, niin seuraavana aamuna sitten lähdetään kävelemään tämän tien toiselta puolelta tänne. Tuonne ja takaisin autolle. Semmonen plääni. No niin, täällä sitä ollaan saavuttu suoreuna ja laitettu leiripystiin tuohon laittaa. Kävin tuossa teerenkuvia tekemässä muutaman kappaleen tuohon aamuksi, niin saattais ehkä toimia. Ja jossakin sitä otti ihan havuja laittoi sisälle, niin tuohan näyttää niinku aivan niinku olisi ukkoteeri tuossa. Niin. Mä ripuustelen tähän puuhun valmiiksi, niin
aamulla kun herättää, niin herättää siihen, että kuuluu, että blup, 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 blup. Joo, kello on nyt 20 yli 12 yöllä. Lähettiin Iistä 3 aikaa ajamaan ehkä. Ihan hyvin sillä. Jos nyt alkaa nukkua, niin 8 tuntia kerkiä nukkua ennen kuin tarvii edes nousta ylös. 8 aikaa varmaan ihan hyvä nousta, niin kerkiä kahvit keittää ja tulla istahtelee tähän passiin. Sitten on muuten komian näköinen, kun kuu tuolla, niin näkyy tommosia niinku rinkuloita tuossa ympärillä. Mitenhän voi tuommoinen olla? Aika hienon näköinen. Komia. Joo, eipä siinä mitään, niin en tiedä miten muuta nyt tarkentaa, kun äsken tarkistin tuo kuuhun, mutta palataanpa sitten aamulla. Me aletaan nyt sitä nukkumaan, niin hyvää yötä. No niin, hyvää huomenta. Aamulla on herätty. Kello on 20:09. Ei oo vieläkään kauhean valo-osaa, mutta ihan niinku oltais äsken teltasta kuultu teeren puruputusta tuosta vähän matkan päästä. Tultiin tähän varalta tähän ulos. Saattoi olla kyllä tuulehuminakin, mutta kuulosti niin varalta tultiin. Nähtiin tuossa, sai videollekin, siinä oli yksi teeri oli siinä tiellä tässä suon kohdalla. Niin. Jos siinä näkyy yöllä lintuja, niin vois kuvitella, että ne saattaisi tulla tähän suolle sitten aamulla. Kun alkaa vähän kirkastua. Katsotaanpa näkyykö mitään. No niin, ei näkynyt mitään koko aamuna. Otettiin lähteä kävelemään. Kello on nyt 9:55. Tarkoituksena olisi lähteä tuonne kiipeämään tuon vaaran päälle ja siitä pitkistä tuonne pohjoiseen päin. Käydään katsomaan, näkyykö sillä mitään. Tässä kohtaa mä näkkiin, olisiko 50 metrin päässä ukkometto seisoi selkäminnun päin. Ja sitten kun mä näkkisin, niin se lähti lentoon. Ja siihen oli yli 50 metriä matkaa siinä vaiheessa, niin jätti ampumatta, mutta olisi siihen joku saattanut ehkä kokeillakin. Joo, mä näkkiin vaan yhden. Se oli tällään paikalla, mutta tuo kyllä näyttää metolta. Musta löykky. Käänsi pään tälleen. Lähti lentoon. Käveltiin vähän matkaa ylöspäin ja ei näkyy enää mettoa. Ihan ison kokoinen ukkometto lähti lentoon tuosta. Olisiko 50, mutta eiköhän ampukko. Mutta kuitenkin varmoja laukauksia, niin ei jää haavakkoja. Mutta joo, me lähdetään tästä jatkamaan. Piettiin pikku tauko, otettiin ihan kammetta pois, kun oli vähän hiki tuli villakampeen päälle. Lähdetään jatkaa. Tehdä sillä, että sä kävelet vaikka siinä niin ihan siinä reunassa. Kun nehän monesti saattaa, tai metot kun ne lähtee, niin eikö ne mene semmoiselle niin avonaiselle paikalle, että ne mahtuu lentoon. Joo, ne saattaa täältä pumpata niin sinne. Kokeile. Mä menen tuonne vähän vielä alas.
mä nähdä kolinkin. Näkyykö näissä? Joo. Joo. Okei. Okay. Siinä oli pyy, jota iskä pääsi kerran yrittämään, mutta eipä sitä näkynyt enää tuo jälkeen. Ja rupesi tulee melko pimiää, niin me lähdettiin tuosta sitten etsimään hyvää laavupaikkaa. Sinne autiotalolle oli niin pitkä matka tuosta, että ajateltiin nukkua laavussa tämä yö. No niin, siinä oli päivä 1. Pari tilannetta oli, nähtiin se yksi metto siinä heti alkuun. Ja iskä kuulemma näki, että 2 olisi lähtenyt siitä. Niin saattoi olla, että 2 mehtoa oli siinä alussa ja kerran pääsi iskä koittaa jotakin lintua. Kuulemma saattoi ehkä olla pyy. Ja pari kertaa kuului, kun lähti lintu jostakin vähän kauempaa, mutta ei nähnyt yhtään sitä lintua. Mutta ihan ok päivä, tuli tilanteita ihan mukavasti ja kerran pääsi raipasseen. Tässä saatiin just se laavu valmiiksi ja laitettiin lämmikettä, kun oli kuulemma eilettää iskellä yöllä ollut kylmä, niin laittiin vähän havuja tuohon, ettei tuu tänä yönä kylmä. Siitä vähän liekkiä niin lämmittää. No niin, päivää. Me tultiin tähän leiripaikalle joskus varmaan 4 aikaa ja 5 kuvasin aikaisemman klipin ja kerroin vähän tilannetta. Ja kello on nyt 11. Me ollaan tässä istuttu nuotiolla tosta sitä 5 asti. Niin. Pitkät on illat nyt, kun alkaa talvi lähenemään. Mutta nyt me aletaan nukkumaan ja alkaa sattaa vähän lunta täällä. Mutta sä ei nyt näe, mutta kuuluu varmaan. Lunta sattaa jonkun verran ja toivottaa, että huomenna näkyy sitten enemmän lintuja ja pääsisi ehkä itekin yrittämään. Jos vaikka pääsisi niiville holleen. Sehän voi olla, että jos lunta sattaa, niin pääsisi ehkä lähemmäs, mutta sitten on myös varmaan vähän hankalempi löytää niitä lintuja, kun ne ei välttämättä lähde edes lentoon ollenkaan. Kävelee vierestä ohi. Mutta niin. Me aletaan nukkumaan, niin palataanpa sitten viimeistään aamulla. Hyvää yötä kaikille. Huomenta. Tänne on tullut lumisai. Päivästä ihan lumia. Nyt tässä tarkoituksena lähteä kävelemään tuonne Auan kartalta näyttää merkin, mutta lähdetään kiertämään sitä toista lenkkiä takaisin autolle päin. Kello on nyt joku 10:30. Ihan hyvät yöunet kyllä. 10 tuntia nukkui varmaan. Iskellä oli semmoista unet, että se aina välillä torkahteli ja nakkas lisää puita tuohon nuotioon. Mutta ihan ok. Käyn läpäriin. Toivon vaan, ettei vesisatteeksi muutu tämä lumisää.
pari riekkua lähti tuosta 20 metrin päästä. Pääsi ampua, ei tainnut tippua yksikään. Ihan kannattaa, jos löytyy. No niin, päästiin teltalle takaisin. Tuossa äskettäin aika tuossa teltan lähellä, niin yksi koppelo lensi ohi, niin mä sitä pääsin kerran yrittämään. Ei ollut kamera päällä, niin ei saanut sitä videolle, mutta otetaan repuut tähän ja käydään kattoo, jos löytyisi se eilinen metto vielä samalta kohtaa, missä se oli. Se oli tässä aika lähellä, niin käytännössä tuosta, missä tuo nousi paikka. Tuolla jossakin. Käydään kattoo, jos se sieltä löytyisi. Täällä sitä ollaan telttailemassa. Käytiin kävelemään vähän matkaa sitä paikkaa, missä se metto oli, mutta ei sitä näkynyt mitään. Nyt tultiin syömään jälleen kerran pasta carbonaaraa, jossa on nötköttiä sisällä. Suosittelen kaikille, on kyllä hyvä. On hyvä tuote. No niin, niistä vaan saatiin reissupäätökseen. Me tähän reissun lopuksi savustettiin pihalle teltasta, kun Kamina yhtäkkiä päätti, että minä päin veäkkää ja kaikki savut tuli sisälle. Nyt on vissiin pakko sitten lähteä kotiin. Kello on nyt joku, olisiko kohta 12 ja olisi aika lähteä iihin ajelemaan. Harmi, ettei tullut mitään, mutta pari tilannetta tuli ja saatiin videollekin, niin sehän on ihan hyvä suoritus, parempi kuin ei mitään. Iska oli sitä mieltä, että ei tulla enää talvien aikaan tänne, että tullaan niinkö alkusyksystä, jos saadaan lupia. Mutta nyt ei saanut. Sai pelkästään tähän aikaan. Ei voi mitään. Mutta lähdetään tästä ajan kotiin, niin kiitoksia kun katsoit videon loppuun ja palataanpa siinä viimeistään ensi kerralla. Hyvä. Kiitoksia. Hei.